Moi, olen Haukilahen Vesa. Olen 18-vuotias. Opiskelen Jämsän ammattiopistossa logistiikkaa. Tämä ala on mun mieleinen, koska tykkään paljon ajamisesta ja matkustaa tien päällä. Ja täältä alalta tulee paljon työpaikkoja. Meillä opetetaan kaikkea kuorman sidontaa ja kuorman kasaamista ja sitten just auton kantavuudet, että kuinka paljon sä pystyt kuormaamaan autoon ja työharjoitteluita on ollut nyt 2 kappaletta. Mä oon ollut Jämsässä kuljetusliikkeen Erkki Oja-alalla. Oon ollut apukuskina eli auttanut kuorman teossa ja Turussa. Ajokortin pystyy suorittamaan halvalla ja koulta löytyy ajopettajat ja autot kaikki. Meillä on 3 kuorma-autoa, niistä saa peräkärryn kiinni, että sitten saa yhdistelmäajoneuvo. Sitten löytyy 3 henkilöautoa, 2 niistä on henkilön kuljetusautoa, että sinne mahtuu 8 kyytiä plus kuski. Tällä alalla ei ole hirveästi paljon tyttöjä, että suurimmassa osaksi täällä on jätkiä, mutta kyllä tänne tyttöjäkin voi tulla, että kyllä kaikki osaa. Tää on ihan helppoa. Tulevaisuuden haave on saada hyvä työpaikka hyvästä firmasta.